No niin, eli tosiaan kun Jeremia profetoi tämän Jumalan tuomion silloin omalle kansalleen, niin sen jälkeen sitten ihmiset alkoi pilkkaamaan ja vastustamaan Jeremiaa. Ihan niin kuin me tiedetään, niin ei ollut näillä profeetoilla kovin helppo osa, kun ne joutui useimmiten Jumalan tuomiosta profetoimaan. Se ei ole ihmisten mieleen. Niin sitten sen jälkeen, kun ihmiset sitten rupesivat vainoamaan Jeremiaa tästä sanomasta, niin sitten Jeremia rukoili Jumalalta oikeutta myöskin itselleen. Täällä tämä luku 18 loppuu tosiaan siihen, että Jeremia pyytää Herralta sitä, että Jumala toteuttaisi tämän profetian sitten vihansa aikana. Sitten me voitaisiin vielä muutama ajatus katsoa sieltä valitusvirsistä. Tai no joo, ennen kuin mennään sinne, niin vielä haluan vähän sanoa tuosta luvusta 19, eli tässä sitten seuraava luku myöskin kertoo siitä, että Juudan käy kuin saviastien, joka särjetään. Jakeessa 3 sanotaan näin, että näin sanoo Herra Seebaot, Israelin Jumala, katso, minä annan sellaisen onnettomuuden kohdata tätä paikkaa, että jokaisen korvat soivat, joka sen kuulee. Sen tähden, että he ovat hyljänneet minut ja muuttaneet vieraaksi tämän paikan, ovat polttaneet siinä uhreja muille jumalille, joita he eivät tunteneet, eivätkä heidän isänsä, eivätkä Juudan kuninkaat, ja täyttäneet tämän paikan viattoman verellä. Ovat rakentaneet uhrikukkuloita Baalille ja polttaneet tulessa lapsiansa polttouhreiksi Baalille, mitä minä en ole käskenyt enkä puhunut ja mitä ei ole minun mieleeni tullut. Sen tähden katso, päivät tulevat, sanoo Herra, jolloin tätä paikkaa ei enää sanota Toofetiksi eikä Ben Hinnomin laaksoksi, vaan Murhan laaksoksi. Ja minä teen tyhjäksi Juudan ja Jerusalemin neuvon tässä paikassa ja annan heidän kaatua miekkaan vihollistensa edessä. Annan heidät niiden käsiin, jotka etsivät minua heidän henkeänsä, ja annan heidän ruumiinsa ruuaksi taivaan linnuille ja maan eläimille. Ja minä teen tämän kaupungin kauhistukseksi ja ivan vihellykseksi. Jokainen, joka ohitse kulkee, kauhistuu ja viheltää kaikille sen haavoille. Ja minä panen heidät syömään poikiensa ja tyttäriensä lihaa, ja he syövät toinen toisensa lihaa siinä hädässä ja ahdistuksessa, jolla heitä ahdistavat heidän vihollisensa, ne, jotka etsivät heidän henkeänsä. Särje ruukku niiden miesten nähden, jotka ovat tulleet sinun kanssasi, ja sano heille, näin sanoo Herra Seebaot, niin minä särjen tämän kansan ja tämän kaupungin, kuin särjetään savenvalajan astia, ettei sitä enää eheäksi saa. Ja Toofetin haudataan, kun ei ole muualla tilaa, minne haudata. Niin minä teen tälle paikalle, sanoo Herra ja sen asukkaille, minä teen tämän kaupungin Toofetin kaltaiseksi. Jerusalemin talot ja Juudan kuningasten talot tulevat Toofetin paikan kaltaisiksi. Nuo saastaiset talot, kaikki tyynijoiden katoilla he ovat polttaneet uhreja kaikille taivaan joukoille ja vuodattaneet juomauhreja muille jumalille. No joo. Ja tämä loppuu tämä luku vielä. Näin sanoo Herra Seebaot, Israelin Jumala, katso, minä tuotan tämän kaupungin ylitse ja kaikkien sen alaisten kaupunkien ylitse kaiken sen onnettomuuden, jolla minä olen sitä uhannut, koska ne ovat olleet niskureita, eivätkä ole kuulleet minun sanojani. Eli tämmöinen järkyttävä tuomio olisi Jumalalta tulossa israelilaisille. Ja nämä nyt ei ole kovin helppoja asioita aina nämä lopunajat tulkita ja ymmärtää, mutta ilmestyskirjassa me mennään myöhemmin sinne, niin siellä puhutaan myös tästä samasta asiasta, että Jumala ottaa mittaa israelilaisista, ja mikä on mielenkiintoista, niin no, mä en nyt vielä mene siihen, mä koitan malttaa pysyä tässä mun asialistassa, niin että mä aina välillä innostun sitten menemään asioiden eelle. Mutta että mä uskon, että nämä koskee nämä Jeremiankin profetiat ihan lopun aikaa, jolloin Jumala käy oikeutta kaikkia kansoja kohtaan. Mä uskon, että Jumala käy oikeutta niin pakanoita kuin myöskin sitten Israelin heimoja. Ja
Israelia valtionakin myöskin Jumala tulee koettelemaan. Ja kun tässä luvussa 19 puhuttiin myöskin näistä niin kuin epäjumalille uhraamisesta, polttouhreista ja lapsien polttouhreista Baalille. Anteeksi, nyt meni joku kurkkuun. Mä en nyt sen enempää lähde näitä analysoimaan, koska mä en ole asiaan vielä niin perehtynyt itsekään, mutta on aina vähän silloin tällöin kuullut myöskin opetusta siitä, että miten paljon tässä juutalaisuudessa on myöskin semmoisia okkultistisia piirteitä, eli löytyy semmoisia, niin kuin nyt tiedetään vaikka tämä, onko se kappala uskonto vai mikä se on se, joka on niin kuin juutalaisuuden haara, mutta on ihan täysin semmoinen okkultistinen, satanistinen haara, ja siellä varmastikin saatetaan mennä ihan tämmöiseen lapsiuhraamistouhuun. Että nämä niin kuin paikat, mistä tässä niin kuin, missä puhutaan lapsille uhraamisesta ja epäjumalle polttamisesta, niin ne on ihan tätä päivää, jos ruvetaan niin kuin tutkimaan, miten syvälle on menty juutalaisuudessakin tuollaisen epäjumalan palvontaa. Ja sitten mä oon pikkusen alkanut myös tutkimaan tätä sionismia, joka on semmoinen poliittinen agenda, mikä ei ole millään lailla raamatullinen, jos sitä käytetään niin kuin semmoisena poliittisena aseena muita heimoja ja Jumalan valittuja vastaan. Eli tavallaan se sionistinen agenda on semmoinen, että ne haluaa ottaa koko maailman haltuunsa. Ja se on hyvin, hyvin paljon kytköksissä myöskin tähän niin kuin New World Order ja antikristilliseen järjestelmään, niin sekin on mennyt jo aika järkyttävästi pois niin kuin siitä, mihin Jumala on alun perin oman kansansa tarkoittanut. Että siellä on hyvin paljon, jos lähdetään tutkimaan, niin semmoista epäjumalan palvontaa myöskin juutalaisten keskuudessa. Ja sitten tämä mun ystävän saama paikka valitusvirsistä luku 1, niin puhuu tosiaan näistä samoista asioista kuin mitä. Ja tällä lailla mun mielestä Jumala niin kuin vahvistaa sanansa, että kun hän mulle niin selkeästi puhui tämän Jeremian 18. luvun kautta, että mä sain sen kahdesta eri raamatusta, mikä oli mulle ihan mieletön juttu. Ja mä heti tiesin, että nyt Herra haluaa jotain puhua. Sitten mun ystävä, kun sai tämän valitusvirret luku 1, niin se vahvisti myöskin nämä sanat vielä mullekin, koska siellä puhutaan samoista asioista siitä, että kuinka se on, siinä siis itkettiin tätä Jerusalemin, hävitetty Jerusalemin kohtaloa, joka on raskasti syntiä tehnyt ja on saastaiseksi tullut. Ja täällä valitusvirsissä sanotaan, että Jerusalem ja sen kansa niin ei ajatellut, mitä sille tuleva oli. Ja niin se sortui hämmästyttävästi. Ja mulla tuli itsellä myöskin se tessalonikalaiskirjeen paikka mieleen, kun mä näitä luin siitä, että he sanovat rauha, rauha, ja sitten tuli niinku heille äkillinen tuomio. Että viittaisiko siinä Paavali just tähän näin, että joka Herran vihan päivänä kohtaa myöskin niinku Jerusalemia ja niitä kansoja siinä ympäristössä, eli et kun tässä valitusvirsissä puhutaan niin ihan siitä samasta, että se ei ajatellut, mitä sille tuleva oli. Ja niin se sortui hämmästyttävästi. Ja nyt jos ajatellaan nykyhetkeä, niin siellä on tehty näitä rauhansopimuksia nyt Trumpin johdolla, niin nythän ne niin kuin hyvin paljon tuudittautuu ja koko maailma tuudittautuu siihen, että siellä on nyt saatu Lähi-idän rauhaa rakennettua. Niin miten se tuomio Jumalalta voi tullakin sitten ihan yllättäen, just nyt kun kaikki sanoo rauha, rauha, niin sitten niin kuin Herran päiväkin tulee, niin kuin Raamattu sanoo, niin myöskin semmoisena yllättävänä maailma ei sitä niin kuin osaa odottaa. Ja kun mä luin tosiaan myös siitä mun englanninkielisestä Raamatusta sen Jeremia 18, niin sielläkin sanotaan otsikossa, että desolation from the Lord. Ja tämä desolation tarkoittaa hävittämistä ja tyhjäksi tekemistä. Siis niin kuin, että joku paikka raivataan tyhjäksi tai hävitetään, sitä ei enää ole. Ja just siitä, että näissä paikoissa myös puhutaan, että tämä tulee Herralta tämä hävitys. Ja Jumalahan on kautta aikojen Raamatus käyttänyt hyödyksi myöskin, niin kuin, kun se on antanut tuomioita, niin se on käyttänyt niin kuin tavallaan myöskin vihollisen toimia hyödyksi sillä lailla, että joku toinen heimo tai kansa on tuhonnut niin kuin toisen kansan, ja Jumala on sillä lailla sitten niin kuin käynyt oikeutta sitä tuhottua kansaa kohtaan, että se on käyttänyt hyödyksi sen vihollisia, antanut sen vihollisen hyökätä sen kansan
kansaa kohtaan, ja sitten Jumala onkin sen jälkeen saattanut vielä itse käydä oikeutta sitä hyökkäävää heimoa tai kansaa kohtaan. Eli Jumala on vielä sitten myöskin tuominut sen tuhoajan tai sen hävittäjän, sen, että Jumala myöskin, kun hän käy oikeutta ihmisiä ja ihmiskuntaa kohtaan, niin hän käyttää hyödyksi myöskin sodassa niitä vihollisia, jotka me saatetaan nähdä niin kuin pahoina. Mutta ihan samalla lailla ilmestyskirja puhuu siitä niistä sineteistä ja siitä, että siellä Antikristus päästetään irti ja hänelle annetaan lupa tulla. Ja ne on kuitenkin myöskin niitä Jumalan tuomioita, että ne ei ole vielä niin kuin Jumalan välttämättä sitä varsinaista Jumalan vihaa, niin kuin me ollaan aikaisemmilla videoilla puhuttu, että ne sanat englanniksi, ne judgment ja wrath, on niin kuin eri asia, että tuomio ja viha. Että Jumalan vihan päivänä kyllä ja Jumalan vihan vuodatuksena tietyllä lailla ne tuomiot annetaan, koska Jumalan tuomioitahan se on, että Jumala käyttää tällaisia pahoja voimia tuomaan sitä tuomiota. Mutta siis sillä lailla niin kuin pitää muistaa, että se niin kuin judgment, tuomio, mikä tulee vaikka jonkun toisen pahan kautta, vaikka Antikristuksen käden kautta, niin se on tuomio kyllä sille Israelin kansalle tai pakanakansoille, mutta niin kuin miten mä nyt tämän selittäisin, se ei kumminkaan ole välttämättä vielä sitä niin kuin varsinaista Jumalan vihaa. Tai sitten jos se on, niin Paavali sanoi, että me emme ole siihen kutsutut, eli Jumala myöskin omansa voi varjella siitä hänen vihastaan. Että vaikka se tulisi meidän elinaikana, se Jumalan tuomio ja Jumalan viha vuodatetaan syntisten päälle, niin sitten kuitenkin Paavali sanoo siitä, että me emme ole siihen kutsutut. Että Jumala pystyy meidät myös varjelemaan hänen omansa siinä tuomion keskellä, niin kuin Noakin varjeltiin, kun Jumalan tuomio tuli maailmaan. Ja samaten niin kuin Loot ja hänen perheensä pelastui myöskin Jumalan tuomion alta. Ja näitähän on Raamatussa vaikka kuinka paljon tämmöisiä, että Jumala varjeli omansa. Mutta että se on niin kuin tässä ihan selkeästi, että tämä tulee Jumalalta tämä tuomio tälle uppineskaselle kansalle ja näille epäjumalan palveluksien tähden ja kaiken tämän niin kuin, mihin Israelin kansakin on niin kuin syyllistynyt. Niin se tulee se hävitys ja se tuho, se tulee niin kuin Jumalalta, koska tämä otsikkokin sanoo, että desolation from the Lord, eli hävitys Herralta. Herra sen lähettää, niin kuin me luettiin täältä, mutta Herra käyttää sitten kuitenkin näitä Israelin vihollisia tuomaan sen hävityksen ja tuomaan sen kauheuden sinne. Että kyllä mulla ainakin nyt tällä hetkellä niin kuin on semmoinen paha aavistus, että miten tässä voi käydä vielä tämän Iranin kohdalla, että kun nyt jos Iran oikeasti hyökkää Israeliin, niin ja nyt jo on jo pommittanut, niin voisiko tässä käydä jopa toteen tämä Jumalan tuomio sitten Israelille. Mä en tiedä, tämä vaan aika näyttää, miten tässä käy. Mutta sanotaanko, että mielenkiintoiseen aikaan Jumala ainakin nämä paikat meille antoi, koska nyt me nähdään, että kuitenkin on, siellä on niin kuin aika kova paine tällä hetkellä Israelilla. Irankin on sen verran suuri valta, että tota niin, sieltä voi jysähtää vaikka ydinpommi, ei sitäkään tiedä. Joo, mutta yhtä näissä valitusvirsissä ja Jeremian luvussa 18 oli, ja 19, niin oli kumminkin tämä hävitys, desolation-sana, joka tekee siis autioksi. Valitusvirsissä jae 13, hän sanoo myös näin, että hän lähetti tulen korkeudesta minun luihin ja kuritti niitä. Hän viritti verkon minun jalkani varalle. Hän pani minut peräytymään. Hän teki minut autioksi. Tämä autio-sana on just sitä, niin kuin sitä desolation-sana, eli tekee jonkun niin kuin tyhjäksi, hävittää jonkun paikan, tekee sen ihan täysin autioksi. Sitten täällä puhutaan siitä vankeudesta, että viedään osa niin kuin Israelin kansaa viedään pakkosiirtolaisuuteen tai vankeuteen, ja sitten puhutaan tästä nälästä, että tulee niin suuri nälähätä, että isät syö lapsia, ja tämä on ihan niin kuin järkyttävä kohtalo, jos me todellakin nähdään, tämä, niin kuin, että tämä toteutuu. Ja kyllähän ilmestyskirjan siellä sineteissä, niin luvussa, sinetissä 3, siis löytyy ilmestyskirjan luku 6, niin puhutaan myös tästä nälähädästä, joka kohtaa koko maailmaa. Ja mä uskon, että se ihan tulee kaikkien kansojen tuomioksi. Nämä sinetit tulee koko maailma koettelemaan. Ja myös meitä pakanoita.
Ja surullisesti näissä molemmissa luvuissa puhutaan siitä, että se häviää se paikka, tai saa niin kovan tuomion, että ihmiset, jotka ohi kulkee, niin kauhistelee ja itkee ja surkuttelee sen kohtaloa. Ja että kukaan ei tule heitä auttamaan ja kukaan ei löydy niin kuin Israelille lohduttajaa. Kaikki minun vihamieheni ovat kuulleet minun onnettomuuteni. On täällä jakeessa 21. Ja tuolle hävitys, desolation-sanalle löytyy vahvistus myös täältä valitusvirsien luvusta 2. Ja 2. Herra on hävittänyt säälimättä kaikki Jaakobin majat, on hajottanut vihastuksissaan tytär Juudan linnoitukset, pannut ne maan tasalle. Hän on häväissyt valtakunnan ja sen ruhtinat. Hän on vihan hehkussa hakannut poikki Israelin sarven kokonansa. Ja samalla lailla kuin Jeesuskin silloin siellä temppelissä silloin hermostui, kun siellä palveltiin mammonaa ja epäjumalia ja Jeesuskin kaatoi kauppiaiden pöydät, niin kyllä se Jumalan tuomio niin kuin kohtaa Israelia uudelleen myöskin kaikesta tämmöistä epäjumalten palvelemisesta. Että täällä puhutaan myös valitusvirsissä luku 2 just tästä, että Herra niin kuin on nämä alttarit ja pyhäköt kaatava ja murtava niiden palatsien muurit. Ja että se tavallaan se epäjumalan palvelus, mitä siellä edelleen harjoitetaan, niin sekin saa kohdata Jumalan polttavan tulen. Ja niin kuin se luku 222 mulle vahvisti, että Flame of God, Jumalan tuli, polttaa. No tähän kohtaan me voitaisiin pikaisesti katsoa ilmestyskirjan luku 11. Alkaa näin. Johannes siis kirjoittaa lopun ajasta profetiaa, joka liittyy Israeliin. Ja minulle annettiin sauvan kaltainen ruoko ja sanottiin, nouse ja mittaa Jumalan temppeli ja alttari, ja ne, jotka siinä kumartain rukoilevat. Mutta temppelin ulkopuolella oleva esikartano erota pois, äläkä sitä mittaa, sillä se on annettu pakanakansoille. Ja he tallaavat pyhää kaupunkia 42 kuukautta. Ja minä annan kahdelle todistajalleni toimeksi säkkipukuihin puettuna profetoida 1260 päivän ajan. Mä en tällä videolla nyt mene selittämään noita kahta todistajaa, mä voin tehdä ehkä siitä erillisen videon. Mutta tässä kumminkin kerrotaan siitä, että Jumala mittaa temppelin ja alttarin ja kaikki, jotka siellä kumartaa rukoilee. Ja sitten käskee tästä mittauksesta jättää ulkopuolelle nämä pakanoiden esikartanot. Eli pakanat sitten kyllä mitataan ja koetellaan sitten erikseen, mutta että tässä mun mielestä ihan puhutaan tästä Jumalan huoneen ja Jumalan temppelin mittaamisesta. Ja muistaakseni siellä Jeremian kirjassa just puhuttiin siitä mittaamisesta myös, että Jumala tulee käymään sitä, ottaa mittaa kansastaan. Ja he tallaavat pyhää kaupunkia 42 kuukautta. No ketkä he? Niin pakanat. Tässä edellinen sana on nämä pakanakansat. Eli pakanoille annetaan lupa tallata pyhää kaupunkia 42 kuukautta. Ja mikä on mielenkiintoista, niin tämä aikahan on just sama, mistä sanotaan, että antikristus hallitsee sen saman ajan. Eli tuon se 3,5 vuotta. Eli onko näin, että antikristuskin, jolle annettiin lupa lähteä voittamaan, ratsastamaan, niin että hän on myöskin mukana tässä. Mun oma ajatus on se, että antikristus on mukana tässä uuden maailmanjärjestyksen suunnitelmassaan tuomassa näitä tuomioita maailmaan. Eli hän saa aikaan myös näitä sotia, koska se toinen ratsastaja, se Sinetti 2, oli se, joka lähti liikkeelle ja sitten kaatoi kansoja miekallaan, eli lähti aiheuttamaan sitä sotaa, niin mä näen, että sekin ratsastaja on antikristus. Eli antikristillinen tämmöinen uuden maailmanjärjestyksen hallinto on niin kuin myöskin näissä niin kuin taustalla, joka haluaa tuoda oman niin kuin valtakuntansa Israeliin. Eli antikristus haluaa ottaa vallan, ja sen takia se tuo näitä myöskin. Niin kuin pakana kansathan on tässä se, jonka annetaan tallata pyhää kaupunkia 42 kuukautta, eli sen aikaa, mitä antikristus hallitsee. Niin se voi olla Iran, se voi olla myös
muita semmoisia tahoja, joiden taustalla antikristus vaikuttaa tai on voinut tehdä salaisia sopimuksia. Eihän me sitäkään tiedetä, vaikka Obaman hallinto tai joku tai Obama tai joku deep state, tämmöinen varjohallitus USA:ssa olisi esimerkiksi tehnyt yhteistyötä Iranin kanssa vaikka. Tai niin kuin, että ei me tiedetä kaikesta, mitä tuolla niin kuin maailman mahtavat juonii meidän selän takana. Että kyllähän siellä sodissa on aina nähty, että on tehty tämmöisiä liittoumia ja juonittu. Että mun mielestä tässä kumminkin tämä aika viittaa, tämä 42 kuukautta siihen Danielin kirjan ennustukseen, että niin kuin antikristus saa hallita sen aika, miten se oli aika, kaksi aikaa ja puoli, en muista, mutta kuitenkin se on niin kuin se sama aika tässä, mitä ne myöskin nämä pakanat sitten tallaa tätä pyhää kaupunkia, eli Jerusalemia. Ja sitten myöskin nämä kaksi todistajaa tulee samaan aikaan sitten sinne profetoimaan. Eli Jumala myöskin lähettää sinne myöskin sitten vielä sen kauhun ja kaaoksen ja sen sodan keskelle sitten vielä omat todistajansa. No joo, tuosta löytyy muualtakin Raamatusta paljon paikkoja. Tuosta esimerkiksi Luukkaan evankeliumissa 21 puhutaan myös siitä, että kun te näette Jerusalemin piiritettynä, eli sielläkin niin kuin puhutaan siitä, että pakanat kansat tulee piirittämään Jerusalemin. Mutta mennään siihen Luukkaan evankeliumiin sitten myöhemmin. Mä haluan vielä palata nyt tuonne, kun mä aika tarkasti ja tunnollisesti haluan käydä näitä Raamatun paikkoja vähän teidän kanssa läpi, mitä Jumala antoi mulle ja mun ystäville. Niin katsotaan nyt vielä, me puhuttiin jo valitusvirsistä, niin vielä vähän sitä positiivisempaa tulevaisuuden kuvaa, mikä Jumalan tuomion jälkeen sitten kohtaa Israelia. Oli siellä Jeremian luvussa 31, eli siellä sitten puhuttiin siitä Israelin uudistamisesta ja uudesta liitosta. Ja mä ajattelen vähän nyt näin, että vaikka mäkin olen tässä tutkin Israel-asiassa vielä aika alkuvaiheessa, ja nämä on mulle niin kuin uusia asioita, mitä vasta musta tuntuu, että pikkuhiljaa pyhänkin on mulle avannut, niin mä näen niin, että kun myöskin tuhatvuotinen valtakunta tulee, niin Jeesus tuo nämä ilmestyskirjan tuomiot kaikille kansoille niin kuin myöskin puhdistaakseen niin kuin maailmaa siihen uuteen Kristuksen hallitsemaan aikakautta varten. Eli kun hän tulee tuomitsemaan antikristuksen ja käy sota antikristuksen joukkoja vastaan, ja Jumala niin kuin näitä syntisiä niin kuin myöskin tappaa, antaa heidän kuolla ihan niin kuin Noan päivinä, niin sitten tavallaan niin kuin uusi sukupolvi, Jumalan valitsema, vaan jää jäljelle. Ja näissä profetioissa puhutaan myöskin siitä Israelin jäännöksestä, joka jää jäljelle. Eli Jumala tekee semmoisen niin kuin lopun ajan puhdistuksen tähän maailmaan ja semmoisen seulonnan. Kyllähän siitä Jeesuskin puhui, että se seulonta tulee, jolloin niin kuin jyvät puhdistetaan ja jyvät ja akanat erotellaan ja niin poispäin. Eli tässä sitten niin kuin luvussa 31 just sitten niin kuin puhutaan tästä, mitä sitten sen tuomion jälkeen Herra tekee. Eli Israel uudistetaan ja Jumala luo uuden liiton heidän kanssa. Eli tämä alkaa jo siitä, että näin sanoo Herra, kansa miekalta säästynyt löysi erämaassa armon. Minä menen saattamaan sen Israelin rauhaan. Eli tässä nyt Herra puhuu niille omilleen Israelin jälkeläisille. Siis, ja Israelhan on sama kuin Jaakob. Eli Isakin pojat Esau ja Jaakob oli ne, mistä jakaantui kaikki ne Israelin kansat, tai sillä lailla, että Esausta mun mielestä lähti niitä, mä en ole nyt tarkasti niitä tutkinut, mutta näitä sukukuntia, mutta jos muistan nyt oikein, niin Edom oli esimerkiksi Esaun jälkeläinen, ja sieltä on tullut pakanakansoja, ja sitten taas Jaakob oli nimenomaan näiden, Jaakobia siis kutsuttiin myös Israeliksi, niin Jaakobin jälkeläisiä oli sitten, hänellä oli 12 poikaa, ja ne 12 Jaakobin poikaa edustaa näitä 12 Israelin sukukuntaa tai heimoa. Eli ne on sitä, ja Juuda on yksi niistä heimoista, yksi niistä 12 Jaakobin jälkeläisistä, ja Juudan heimosta syntyi Jeesus, eikö niin? Eli nämä, niin kuin, ja näitä 12 sukukuntaa on nyt sitten, niitä on levitelty ympäri maailmaa, ne on,
no, Jumala on ne hajottanut ja Jumala lopun ajassa Eksoduksessa on sitten tuoneet takaisin sinne omaan pyhään maahansa. Ja mä uskon vähän näin, että nyt kun tämä Jumalan tuomio kohtaa Israelia, eli kun se paikka hävitetään maan tasalle ja sieltä paljon tulee kuolemaan, niin Jumala vaan näkee, ketkä jää jäljelle, eli mikä on se Israelin jäännös. Ja toivottavasti siinä on messianiset juutalaiset, että Jumala omansa sillä lailla säästää siltä tuomioltaan. Ja ehkä mahdollisesti jotain muitakin. Mutta mä ajattelen näin, että koska siellä Israelissa asuu myös tosi paljon semmoisia askenaasi juutalaisia, jotka ei ole alkuperäisiä näitä Jaakobin jälkeläisiä, eli ei oikeasti ole niinku alkuperältään näitä Israelin heimoon kuuluvia ihmisiä, vaan askenaasi juutalaiset on niitä, jotka on tullut nimenomaan Venäjältä, ja niillä on juutalaisuuden traditio, mutta ne on alkuperältään, jos ruvetaan sitä historiaa tutkimaan, niin ne on, suurin osa niistä on ihan alkuperältään pakanoita, jotka on kääntynyt juutalaisuuteen. Ja näitä on nyt tullut paljon asumaan Israelin, eli he on alkuperältään pakanoita, eikä ole aitoja Israelin heimoon kuuluvia henkilöitä, jotka olisi sieltä Israelin maalta lähtöisin. Ja mä ajattelen niin, että mahdollisesti se ilmestyskirjan paikka, missä puhutaan, että oliko se, katsotaan se ilmestyskirja luku 3 ja 8 ja 9 puhuu nyt nimenomaan siitä, että miten Jumala antaa näille omille Israelin jälkeläisilleen, jota on nyt myöskin niin kuin paljon sitten hajonneena ympäri maailmaa, niin kuin Jumala palauttaa heidät pyhään maahan ja antaa heidän niin kuin hallita siellä, eli tekee sen uuden liiton, niin Jumala niin kuin asettaa heidät nyt sitten siihen takaisin siihen asemaan, mihin he kuuluu. Ja sitten nämä taas Israelissa asuvat, jotka väittää olevansa juutalaisia, mutta ei niitä ole, niin ne joutuu tavallaan niin kuin häpeään. Että he on ottanut vallan, tämä on osa nyt sitä sionistista agendaa, että nämä pakanat on ottanut vallan siitä maasta. Eli jos luetaan Johanneksen ilmestysluku 3 ja 8 ja 9 menee näin, että minä tiedän sinun tekosi. Katso, minä olen avannut sinun eteesi oven, eikä kukaan voi sitä sulkea. Mä ajattelen, että tässä puhutaan nyt siitä Eksoduksesta ja niistä, jotka Jumala uudelleen sinne asettaa. Sillä tosin on sinun voimasi vähäinen, mutta sinä olet ottanut vaarin minun sanastani, etkä ole minun nimeäni kieltänyt. Katso, minä annan sinulle saatanan synagogasta niitä, jotka sanovat olevansa juutalaisia, eivätkä ole, vaan valehtelevat. Katso, minä olen saattava heidät siihen, että he tulevat ja kumartuvat sinun jalkojesi eteen ja ymmärtävät, että minä sinua rakastan. Koska sinä olet ottanut minun kärsivällisyyteni sanasta vaarin, niin minä myös otan sinusta vaarin ja pelastan sinut koetuksen hetkestä, joka on tuleva yli koko maanpiirin koettelemaan niitä, jotka maan päällä asuvat. Eli tässä mielenkiintoisesti puhutaan siitä, että näille Jumalan valitsemille, jotka Jumala säästää sitä lopun ajan koetuksesta, joka koko maanpiiriä kohtaa, nämä voi olla niitä tosiaan niitä juudaheimolaisia ja muitakin heimoja, jotka on niin sanotusti kadoksissa, jotka Jumala palauttaa omaan maahan ja omaan niin kuin siihen asemaan. Nämä voi olla niitä, nämä voi olla myöskin meitä Kristuksen omia, jotka ollaan tultu siihen perheeseen. Mutta joka tapauksessa niin tässä sanotaan, että Jumala antaa meille niitä saatanan synagogasta, jotka sanoo olevansa juutalaisia, mutta eivät ole, eli jotka valehtelee. Eli heidät asetetaan meidän sinun jalkojesi eteen ja he ymmärtävät, että minä sinua rakastan. Eli Jumala niin kuin uudelleen asettaa ne hänen valitsemat, hänen omansa hallitsijoiksi, ja sitten nämä valehtelijat hän niin kuin paljastaa, ja sieltä saatana synagogasta nämä, jotka väittävät olevansa juutalaisia, mutta eivät oikeasti ole, niin ne sitten niin kuin alennetaan tai pistetään sille paikalle, mihin he taas kuuluu. Eli tuokin paikka antaa ymmärtää, että on tämmöisiä juutalaisia, jotka sanoo olevansa juutalaisia, mutta eivät sitä oikeasti ole. Ja Jumalahan tietää näiden Israelin 12 heimon niin kuin sen oikean
alkuperän, että ketkä on oikeasti niitä Israelin heimoja ja ketkä taas ei ole. Ja tämä on mielenkiintoinen asia tutkia. Mä oon itsekin vasta niin kuin vähän raapassut pintaa, että mä en voi niin kuin täydellä varmuudella nyt näitä asioita teille sanoa, että jos teitä itseä kiinnostaa, niin lähtekää myös tutkimaan. Mä voin vaikka tuonne alakenttään pistää vaikka vähän linkkejä esimerkiksi semmoisiin kirjoihin, mitä mä oon itse nyt vasta kanssa itselleni hommannut, jotka käsittelee näitä Juudan ja muitakin Israelin heimoja, jotka on kadoksissa tai levinneinä vielä ympäri maailmaa, jota ei ole vielä palautettu. Ja sitten myöskin vähän tätä niin kuin sionistista agendaa käsitteleviä kirjoja voin linkittää sinne. Ja tällaista niin kuin petosta, mikä on ollut myös pakanakansoilla ottaa se maa haltuunsa. Että just nämä askenaasijuutalaiset, jotka on tosiaan Venäjältä lähtösi olevia valkoihoisia kaukaasialaisia, niin ne ei olekaan alun perin sitä aitoa Israelin, niitä Jaakobin jälkeläisiä, jotka kuuluu niihin 12 heimoa, vaan ne on ollut alun perin pakanoita, jotka on vaan kääntynyt juutalaisuuteen, eli jolla on juutalaisuuden traditio, mutta ei sitä syntyperää. Niin mä ajattelen, että tämä raamatun paikka saattaa viitata just heihin, että he väittää olevansa juutalaisia, mutta he eivät sitä ole. Ja nämä Jumala sitten alentaa ja antaa sen maan takaisin niin kuin omilleen niille aidoille 12 sukukunnalle. Niin, eli sitten tosiaan tämä Exodus on mielenkiintoinen asia kanssa, mitä itsekin on vähän alkanut miettimään, ja että liittyykö se tosiaan tähän erämaahan, josta ilmestyskirja luku 12 puhuu kans, eli kun vaimo lähti erämaahan piiloon käärmeen päältä, eli Jumala niin kuin otti sen vaimon ja vei sen sinne erämaahan, niin mä aikaisemmilla videolla puhuin, että se varmaan tarkoittaa seurakuntaa, mutta siitä sitten on saanut vasta nyt sen jälkeen sitten lisäymmärrystä, että se todennäköisesti viittaakin näihin Israelin kadonneisiin heimoihin tai kaikkiin, niin koko siihen niin kuin Jumalan valitsemaan Israelin joukkoon, jonka hän haluaa niin kuin palauttaa omaan maahan, jonka hän haluaa varjella ja suojella. Eli kun siinä puhuttiin siitä, että se vaimo meni erämaahan koko siksi ajaksi, kun Antikristus hallitsee, sielläkin mainittiin ihan se ajanjakso, niin he oli piilossa niin kuin käärmeen päältä ja Antikristuksen vainolta. Että jospa se olisi justiin nyt sitten tämä sama erämaa, josta tämä Jeremia luku 31 puhuu, kun täällä sanotaan, että kansa miekalta säästynyt löysi erämaassa armon. Minä menen saattamaan sen Israelin rauhaan. Elikkä Jumala niin kun vaan yksin tietää, ketkä on tämä aito Israel. Tässä sanotaan, että minä menen saattamaan sen Israelin rauhaan. Ja tämä Israel tarkoittaa nyt samaa kuin siis Jaakobin jälkeläiset, ne 12 eri sukukuntaa, 12 heimoa. Niin sen aidon Israelin Jumala tulee saattamaan rauhaan ja he löytää armon erämaassa ja he säästyy miekalta. Eli se tukee nyt sitä ilmestyskirjan lukua 12, että vaimo meni erämaahan ja oli piilossa käärmeen päältä. Ja sitten vielä tässä Jumala puhuu siitä rakkaudesta, mikä hänellä on omaa kansansa, sitä aitoa Israelin kansaa kohtaan. Kaukaa ilmestyy minulle Herra, iankaikkisella rakkaudella minä olen sinua rakastanut. Sen tähden minä olen vetänyt sinua puoleeni armosta. Minä rakennan sinut jälleen. Eli tämäkin niin kuin mun mielestä menisi yksin niin hyvin tuon Jeremian kirjan luvun 18, missä puhuttiin siitä savenvalajan työstä, eli ruukku rakennetaan niin kuin uudelleen. Eli siellä Jeremia profetoi sitä, että Jumala tulee niin kuin uudelleen rakentamaan sen, mikä on mennyt pilalle. Minä rakennan sinut jälleen ja sinä tulet rakennetuksi, neitsyt Israel. Halleluja. Ja sitten he saa omakseen tämän ihanan maan, jonne he istuttaa jälleen viinitarhoja Samarian vuorille. Ja täällä on niin kuin ihana lupaus sitten sille neitsyt Israelille, joka on se Jumalan silmäterä, se oikea Israel. Ja täälläkin puhutaan siitä, että kun nämä Jumalan tuomiot on tullut, niin he niin kuin huutaa silloin avuksi Herraa. Jae 7. Auta Herra kansaasi Israelin jäännöstä. Ja sitten tässä on jakeessa 18 viittaus just siihen palauttamiseen. Katso, minä tuon heidät pohjoisesta maasta, kokoan heidät maan perimmäisiltä ääriltä.
Ja tämä pohjoinen maa nyt tässä ei varmastikaan tarkoita vain Venäjää, koska sieltä on tullut paljon niitä askenaasijuutalaisia, jotka ei ole alkuperäisiä Israelin jälkeläisiä, vaan mä näkisin niin, että tämä pohjoinen maa tässä saattaa viitata jopa USAhan, koska nyt tämä asia on mulle tosiaan vielä tutkimuksen alla ja sillä lailla varovasti puhun tästä, mutta niin kuin mä lupasin, mä voin niitä linkkejä laittaa tuohon alas. Niin mitä mä nyt on vähän niin kuin tätä asiaa ruvennut pikkusen kallaamaan, niin olen huomannut, että näitä nimenomaan tämä kadonnut Juudan heimo on esimerkiksi todennäköisesti Yhdysvalloissa asuvat afroamerikkalaiset. Ja sitten niitä on paljon mennyt niin kuin orjakaupan myötä, niitä on viety Uudellemaalle, eli tuonne Amerikkaan ja sitten Haitille ja tuonne Väli-Amerikan saarille. Eli ja siitäkin olisi mielenkiintoista puhua sitten erikseen, mutta mä en siihen asiaan nyt halua mennä tän enempää. Mutta tämä pohjoinen maa saattaa tarkoittaa ihan jopa Yhdysvaltoja, jossa nyt sukututkimusten mukaankin, mitä on viime aikoina tehty, niin on alkanut paljastumaan, että sieltä löytyy Juudan heimolaisia ja paljon näitä alkuperäisiä Israelin kadonneita heimoja. Mutta Jumala yksin kokoaa heidät siis maan perimmäisiltä ääriltä. Ja tämä koko luku 31 tosiaan kertoo sitten siitä, miten Jumala tulee asettaa heidät uudelleen kunniaan ja he tulee ylistämään ja kiittämään Herraa siitä, että ja 11. Herra on lunastanut Jaakobin ja vapahtanut hänet häntä väkevämmän kädestä. Eli nimenomaan sieltä vainoajien ja alistavien kansojen keskuudesta niin kun se tullaan nostamaan, se lunastamaan se Jaakobin alkuperäinen kansa. Jaakobin jälkeläiset. Ja he tulevat ja riemuitsevat Sionin kukkulalla, tulevat virtanaan Herran hyvyyden tykö. Minä muutan heidän surunsa riemuksi, annan heille lohdutuksen ja ilon heidän murheensa jälkeen. Eli Jaakobin heimoille on niille alkuperäisille, joille se maa on, jolle Jumala on sen alun perinkin luvannut, niin heille Jumala tulee sen antamaan nyt sitten lopun ajassa uudestaan. Ja se on se Sionin ihanuus, mistä Raamattu puhuu, ja Israelin uudistus ja se uusi liitto. Jae 23. Näin sanoo Herra Sebaot, Israelin Jumala. Eli pitää nyt muistaa, kun puhutaan Israelista täällä Raamatussa, niin ei vain viitata, tai ei välttämättä ollenkaan viitata tähän valtioon, Israelin valtioon, vaan Israeli on tarkoittaa niitä Jumalan niin kuin Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin jälkeläisiä, niitä, jotka on Jaakobista polveutuneet 12 Israelin heimoa. Ja ne on se Jumalan valittu kansa, se on se Israel, jolle nämä profetiat on niin kuin annettu. Eli sen takia meidän ei pidä sitten ihmetellä, jos tämmöinen hävitys, tämmöinen valtava tuomio tulee niin kuin Israelin valtiota kohtaan. Eli se valtio itsessään ei ole sama välttämättä kuin ne Jumalan, ne oikeat Israelin ja Israelin heimot, Jaakobin jälkeläiset, koska Raamattu puhuu, että he on levinnyt ympäri maailmaa, hajonneet. Että niitä voi olla siellä Israelin maassakin ja Jumalahan voi niitä sieltä säästää. Ne voi olla just näitä, jotka säästyy miekalta. Se yksi jäännös, joka sinne jää henkiin, niin se voi olla niitä oikeita alkuperäisiä juutalaisia, Jaakobin jälkeläisiä, mutta niitä on myös ympäri maailmaa vielä hajonneena. Eli sen takia tosiaan olisi tärkeää ymmärtää, että sitten me ei, niin kuin, ei ihmetellä, jos semmoinen tuomio Israelin valtiolle tulee, että vaikka sinne nyt tulisi atomipommi vaikka Iranin tiputtamana tai antikristuksen jotenkin lähettämänä, niin me ei niin kuin ihmetellä, että miksi Jumala oman kansansa haluaisi tuhota, koska ne kansat on mennyt sekaisin. Ja Jumala, niin kuin me puhuttiin, niin se teki nimenomaan sen niin kuin epäjumalan palvonnan ja kaiken semmoisen, niin kuin sen se tuomitsee. Sitä on myös Israelin valtiossa tänäkin päivänä. Ja sitten vielä jatkuu tosiaan tämä, että palajan neitsyt Israel, palajan näihin kaupunkeihisi. Eli mä uskon, että sen tuhon jälkeen
sen tuomion jälkeen, mikä kohtaa Jerusalemia ja niitä ympäristöalueita, niin sen jälkeen Jumala tekee tämän palauttavan työnsä sitten. Ja ennalle asettaa sen maan. Sillä Herra luo maahan uutta. Näin sanoo Herra Seepaat, Israelin Jumala. Vielä kerran sanotaan Juudan maassa ja sen kaupungeissa, kun minä käännän hänen kohtalonsa. Tämä sana, Herra siunatkoon sinua, sinä vanhuskauden asuinsi ja sinä pyhä vuori. Eli Jumala kääntää sen kohtalon sitten vielä siellä maassa ja sen kaupungeissa. Ja Juuda, kaikki ne kaupunkeinen, asuu siellä yhdessä. Ja 31. Katso, päivät tulevat, sanoo Herra, jolloin minä teen Israelin heimon ja Juudan heimon kanssa uuden liiton. Ja sellaista liittoa kuin se, jonka minä tein heidän isänsä kanssa silloin, kun minä tartuin heidän käteensä ja vein heidät pois Egyptin maasta, ja jonka liittoni he ovat rikkoneet, vaikka minä olin ottanut heidät omikseni, sanoo Herra. Siis en sellaista liittoa, tässä sanottiin, että en sellaista, niin kuin Jumala teki silloin, vaan tämä on se liitto, jonka minä teen Israelin heimon kanssa niiden päivien tultua, sanoo Herra. Minä panen lakini heidän sisimpäänsä ja kirjoitan sen heidän sydämiinsä, ja niin minä olen heidän Jumalansa ja he ovat minun kansani. Eli tämä Israelin jäännös ja nämä heimot, jotka sinne palautetaan, jotka sai armon erämaassa, niin ne tulee tuntemaan Jeesuksen sitten Messiaana. Ja heidän sydämiin Jumala kirjoittaa lakinsa. Ja he ovat minun kansani. Halleluja. Eli mahtava semmoinen niin kuin uusi liitto on tulossa Jumala ja hänen valittujensa välille. Ja mielenkiintoista olisi nyt tietää, että voidaanko me pakanatkin, jotka ollaan löydetty Jeesus vapahtajana, niin voidaanko mekin jopa olla osa tätä liittoa. Mulla ei ole siitä nyt oikeastaan tietoa eikä ymmärrystä tän enempää, mutta tällainen ajatus on itselläkin herännyt, että eihän sitä tiedä, vaikka niin kuin kuitenkin puhutaan siitäkin, että lopun ajassa Jumala tuo, niin kuin, tuo ne omansa yhteen, että sitten voisiko tämä ihan viitata jopa siihen, että Jumala lähettää sitten sinne myöskin niin kuin tuotvuotisen valtakunnan jälkeen, puhutaan uudesta Jerusalemista ja näin, niin jospa me sitten ollaankin kaikki siellä yhdessä. Et jotkut suomalaisetkin on mun mielestä saanut semmoisia profetioita, että Jumala tulee lopun ajassa lähettää heidät Israeliin, niin on niin kuin sitäkin miettinyt, että voisiko se olla niinkin, että Jumala meitäkin sitten pakanoita sinne myös lähettää, koska meidänkin sydämessä on kirjoitettuna Jumalan laki ja Kristus asuu myös meissä, että voitaisiko mekin jopa olla osana tätä uutta liittoa. Tämä oli nyt vaan tämmöinen ajatus, jonka mä heitän, että mä en osaa siitä sanoa sen enempää. Mutta mielenkiintoiset raamatun paikat, ainakin sen voi sanoa, että niin kuin Jumala antoi tässä viime viikon loppuna mulle ja mun ystäville. Ja sitten tätä ennen vielä oikeastaan jo useampia viikkoja sitten Herra myöskin johdatti mut lukemaan Obadjan kirjaa, joka on semmoinen ihan lyhyt yhden luvun mittainen kirja raamatussa. Mä en ole edes tiennyt, että semmoista on olemassakaan. En ole koskaan huomannut. Se on niin lyhyt, että se on hukkunut sinne mun raamattuun. Mutta siellä puhutaan, jos katsotaan lyhyesti, niin ihan näistä samoista asioista, että täälläkin on eka, tää on siis yhden luvun mittainen kirja, niin sekin on otsikoitu näin, että Eedomin perikato. Israel on palaava voitollisena maahansa. Ja nyt kun mä vähän googlasin, että mitä tuo Eedom tarkoittaa, niin se oli näitä Esaun jälkeläisiä. Eli ne oli niitä, joiden kanssa Jumala ei tehnyt sitä liittoa, vaan Jumala teki nimenomaan niin kuin Jaakobin ja hänen jälkeläistensä kanssa sen liiton. Ja ne Israelin heimot on niitä Jaakobin jälkeläisiä. Eli tässä puhutaan Eedomin perikadosta, eli just siitä Esaun jälkeläisistä, jotka ei ole niitä oikeita Israelin kansaa. Eli heille tulee tuomio. Mä en nyt koko lukua enää teille lue, te voitte itse lukea, mutta tuossa esimerkiksi jakeessa 8 sanotaan, että totisesti sinä päivänä, sanoi Herra, minä lopetan viisaat Eedomista ja taidon Eesaun vuorelta. Eli Eesaun ja Eedomin jälkeläisille tulee niin kuin tässä tämä tuomio.
ja sinun sankarisi Teeman kauhistuvat niin, että viimeinenkin mies häviää Eesaun vuorelta murhatöitten tähden. Eli viittaisiko tämäkin nyt just tähän niin kuin miekkaan, joka sinne iskee? Väkivallan tähden veljeäsi Jaakobia kohtaan peittää sinut häpeä ja sinut hävitetään ikiajoiksi. Eli mä oon niin kuin ajatellut, että jospa on tapahtunut Israelin valtiossa nimenomaan tällainen vähän niin kuin vallankaappaus, että nämä Eesaun jälkeläiset, onko se sitten näitä askenasijuutalaisia, jotka on oikeasti pakanoita, valkoihosia ja jotka on niin kuin ottanut siitä maasta itselleen vallan, jotka on sitä saatana synagogaa, mistä ilmestyskirja puhuu, eli jotka väittää olevansa juutalaisia, mutta eivät ole niitä, niin jospa ne on näitä Eesaun jälkeläisiä, jotka tässä Jumala niin kuin sitten tuhoaa tässä tuomiossa, mistä me jo Jeremian kirjassa luettiin, eli se hävitys, joka sitä maata kohtaa. Ja minkä tähden, niin jae 10 sanoo, että väkivallan tähden veljeäsi Jaakobia kohtaan. Eli ne on, ja sekin on mielenkiintoinen, jos luetaan sitä Eesaun ja Jaakobin tarinaa, niin miten siellä se valta sitten niin kuin petoksen kautta jotenkin niin kuin siirtyy. Mä en nyt muista sitä oikein hyvin, mutta kumminkin, niin kuin, että Eesau on tehnyt väkivaltaa Jaakobia kohtaan. Eli sitä, niitä oikeita Israelin jälkeläisiä kohtaan. Voitteko muistaisin nyt sen vanhan tarinan sieltä vanhasta testamentista, mitä näille Jaakobin jälkeläisille tapahtui. Mun mielestä eikö Eesau käynyt sotaa niitä vastaan, tai jotain tämmöistä mä hämärästi muistelisin. Voitte kommentoida mulle, jos muistatte paremmin sen, miten se meni. Mutta kumminkin, että Eesau on kohdellut niin kuin näitä veljeä Jaakobia kohtaan niin kuin väkivaltaisesti, ja tehen, niin kuin, että he tullaan siitä sitten tuomitsemaan. Eli Eesaun Jumala hävittää, ja Eesau on tässä profetoidaan sille, että Eesau häviää murhatöiden tähden, ja sitten hänet peittää siis häpeä. Ja sinut, Eesau, hävitetään ikiajoiksi sen tähden, että teit väkivaltaa veljesi Jaakobia kohtaan. Ja mielenkiintoisesti vielä jae 15 sanoo, että sillä lähellä on Herran päivä kaikkia pakanakansoja. Niin kuin sinä olet tehnyt, niin sinulle tehdään. Kosto sinun teostasi kohtaa sinun omaa päätäsi. Eli tässä viitataan nyt siihen, että tämä tapahtuu, tämä tuomio, Herran päivänä. Ja me muistetaan, että se Herran päivähän oli siellä sinettiin kytköksissä, eli mistä ilmestyskirja puhuu. Ja myöskin niin kuin silloin niin kuin Jeesuskin, Jeesuksen tulo on niin kuin myöskin siinä Herran päivän yhteydessä. Eli tavallaan tuleeko Herra sitten käymään myöskin oikeutta pakanakansoja ja Eesau ja Eedom, niistä on polveutunut mun ymmärtääkseni pakanakansat, että Herra tulee niin kuin puolustamaan omiaan sitä Israelin jäännöstä ja sitä oikeaa Israelin heimoa. Ja niin kuin sinä olet tehnyt, niin sinulle tehdään. Eli kun Eesau ja hänen jälkeläiset on tehnyt väkivaltaa ja veljeä Jaakobian kohtaa ja pettänyt hänet lähettänyt Jaakobin jälkeläisiä orjuuteen ja hajottanut niitä ympäri maailmaa ja niin poispäin, niin Jumala tuo sen niin kuin koston sitten Herran päivänä niin tälle Eesaulle siitä, mitä hän on tehnyt, niin myös sinulle tehdään. Ja niin kuin me luettiin Jeremia 18, niitä vietiin sitten niitä Jerusalemin asukkaita vietiin orjuuteen myös, pakkosiirtolaisuuteen. Että tämä on mielenkiintoinen asia, että jos oikeasti niitä Israelin kadotettuja heimoja on viety orjakaupassa niin kuin Amerikkaan. Että se, mitä mä nyt olen siitä lukenut, niin olen ymmärtänyt, että näitä orjia, mitä Amerikkaan vietiin, niin niistä monet oli just tätä Juudan heimoa. Ne otettiin Israelista ja sieltä Itä-Afrikasta vietiin sinne. Ensiksi ne siirrettiin, niin kuin, ja katolinen kirkko on ollut tässä juonessa mukana, että he on kanssa niitä niin kuin orjia myynyt sitten ympäri maailmaa, mutta että ne kuljetettiin sieltä Israelin valtiosta niin kuin sinne Länsi-Afrikkaan ja sieltä sitten laivoilla vietiin Amerikkaan ja Väli-Amerikkaan ja joka puolelle. Mutta että pakanakansat, katolilaiset,
valkoihoset Esaun jälkeläiset on sortanut näitä Juudan heimoja ja näitä Israelin jälkeläisiä. Ja sitten nyt heille niin kuin itselle tavallaan tehdään samati. Et tässä Jeremia profetoi sitä, että heidät tullaan viemään pakkosiirtolaisuuteen. En tiedä, tämmöinen kuvio tässä voi olla taustalla, että Jumala tietyllä lailla käy oikeutta niin kuin näiden heimojen puolesta, joita on kohdeltu väärin. Oikeita Israelin jälkeläisiä hän tulee niin kuin puolustamaan. Joo, mutta kuitenkin niin tässä nyt sitten Obadiakin puhuu tästä, että Herran päivänä tulee nämä tuomiot ja mitä sinä olet tehnyt, niin sinulle tehdään. Kosto sinun teoistasi kohtaa sinun omaa päätäsi. Ja 11 puhuu, paljasti meille sen, että mitä he on tehnyt Jaakob, eikö anteeksi 10, että väkivallan tähden veljesi Jaakobia kohtaan pettää sinut häpeä, peittää sinut häpeä. Ja sinut hävitetään ikiajoksi. Eli Edom, tota asiaa nyt itsekin vielä on tutkimassa, mutta että Edom on se, joka sen tuomion saa, Esaun jälkeläiset. Sitten jos katsotaan, näitä löytyy Raamatusta tosi paljon tästä samasta asiasta puhuvia paikkoja. Mä en nyt kaikkia kerkeä enää käymään läpikään, mutta vielä mä haluan lyhyesti, että katsotaan Joelin kirjaa lukua 3. Sielläkin on otsikoitu, että pakanakansat tuomitaan ja Juuda runsaasti siunataan. Eli Juuda on se Juudan heimo, tai sitten se on kaikki nämä, voi viitata myös kaikkiinkin ehkä näihin, niin kuin, joiden kanssa Jumala tekee uuden liiton. Et mekin saatetaan olla näitä hengellisiä Juudan lapsia, mutta joka tapauksessa tässä puhutaan samasta asiasta. Sillä katso niinä päivinä ja siihen aikaan, kun minä käännän Juudan ja Jerusalemin kohtalon, minä kokoan kaikki pakana kansat, vien ne alas Joosafatin laaksoon ja käyn siellä oikeutta niiden kanssa, kansani ja perintöosani Israelin tähden. Eli tässä siis Jumala kääntää Juudan, eli sen oikean kansansa kohtalon ja Jerusalemin kohtalon. Ja Jumala kokoaa kaikki pakana kansat ja vien ne sinne Joosafatin laaksoon. Eli tässäkin annetaan ymmärtää, että nämä pakanakansat, jotka tulee hyökkäämään Jerusalemiin, joiden tallattavaksi Jerusalem niin kuin annetaan, niin Jumala antaa niiden tulla sinne ja Jumala käy siellä oikeutta niiden kanssa, niiden pakanakansojen kanssa ja perintöosani Israelin tähden. Eli Jumala niin kuin käy oikeutta ja tuomitsee nämä pakanat myöskin, jotka sinne hyökkää. Eli ensiksi Jumala ehkä niin kuin antaa niiden pakanoiden tuoda sen tuomion sinne Jerusalemiin niille valheellisille juutalaisille, koska se hävitys tuli Herralta. Eli Jumalahan käyttää niin kuin näitä Israelin vihollisia tuomaan sen hävityksen ja sen tuomion Jumalalta, jonka Jumala haluaa ensiksi Israelille antaa. Ja sitten, siis sille valtiolle, ja sitten sitten Jumala käy sen jälkeen myöskin oikeutta näitä pakanakansoja vastaan. Eli täällä sanotaan, täällä Joosafatin laaksossa, niin Jumala käy siellä oikeutta näiden pakanakansojen kanssa. Perintöosan Israelin tähden, eli Jumala myöskin sitten kostaa sillä lailla, niin kuin Obadiakin puhui, niin Herran päivänä näille pakanoille. Sen tähden, mitä he on tehnyt Jumalan niin kuin valituille. Eli sille aidolle oikealle Israelille. Eli meidän ei pidä, niin kuin mä sanoin, niin sekoittaa nyt Israelin valtiota sitten niin kuin tähän aitoon Israeliin, mikä on ne 12 heimoa. Tässä vielä tämä jatkuu näin, että sillä he ovat, eli ketkä he? No nämä pakanakansat. Sillä he ovat hajottaneet sen pakanakansain sekaan, ovat jakaneet minun maani ja heittäneet minun kansastani arpaa. Ovat antaneet pojan porttoa vastaan sekä myyneet tytön viinistä, jonka ovat juoneet. Eli nämä pakanat, joita kohtaa Jumala käy nyt oikeutta, niin ne on hajottanut Israelin, Jumalan silmäterän, niin hajottanut sen pakanakansan sekaan. Eli se saattaa nyt just viitata siihen orjakauppaan ja siihen, että pakanat on juoninut tämän, niin kuin sen, tämän sionistisen agendan mukaan, ne on halunnut sen ottaa sen Israelin valtion haltuunsa, niin ne on niitä oikeita Israelin heimoja vienyt pois sieltä ja orjuttanut heitä, niin että he on menettänyt niin kuin perintöosansa Israelin valtioon ja siihen maahan, minkä Jumala on heille luvannut.
Eli nämä pakanat on hajottanut niitä kansojen sekaan, sitten ne on jakanneet minun maan, eli Jumalan maan. Ja tuosta nyt sitten kohta puhunkin, että miten tämä on tapahtunut, tämä maan jakaminen, tai tulee tapahtumaan, se on nyt ihan ajankohtainen aihe. Eli se on Jumalan tahtoa vastaan, että Israelin maa hajotetaan tai jaetaan. Ja kun ne on tämän siis nämä pakanakansat tehnyt, että ne on hajottanut Israelin heimot ympäri maailmaa, sitten ne on hajottanut sen, jakanut sen maan, ja sitten ne on heittänyt minun kansastani arpaa, ovat antaneet pojan porttoa vastaan ja myyneet tytön viinistä. Mun mielestä tämä viittaa tosi hyvin siihen orjakauppaan, mitä me länsimaalaiset kristityt, varsinkin katolinen kirkko, on historiassa tehnyt näille Israelin heimoille, eli myynyt niitä orjuuteen. Niin siitä kaikesta Jumala sitten tuo sen oikeuden ja käy oikeutta näitä pakanoita kohtaan sitten. Eli tämä saattaa kaikki kulminoitua sinne Joosafatin laaksoon, minne niin kuin kaikki Jumala toi ne kaikki pakanakansat sinne ja käy siellä oikeutta. Myöskin jae 6 viittaa tähän mun mielestä aika hyvin tähän, niin kuin voisi viitata siihen orjakauppaan, sekä myyneet Juudan, ja te olette ottaneet minun hopean ja kultani, eli ne Jumalan kalleudet, mitä sinne Juudan oikeille heimolle olisi kuulunut, vieneet minun ihanat kalleuteni temppeleihinne sekä myyneet Juudan ja Jerusalemin lapsia jaavanilaisille poistaaksenne heidät kauas omalta maaltansa. Eli pakanat on niin kuin vallannut tämän Jerusalemin sionistisen agendansa vuoksi. Ja nyt jae 7 sanoo, katso, minä herätän heidät liikkeelle siitä paikasta, johon te olette heidät myyneet. Elikkä, ja annan koston teostanne kohdata teidän päätänne. Eli eikö tässä nyt sanota niin, että Jumala herättää nämä Israelin kadonneet sukukunnat, ne oikeat Israelin Jaakobin jälkeläiset, herättää heidät liikkeelle siitä paikasta, johon te olette heidät myyneet. Eli esimerkiksi USAhan, mihin on Juudan heimoa paljon viety orjuuden kautta, niin Jumala herättää nämä oikeat israelaiset sieltä ja tuo ne Eksoduksessa sitten takaisin Israeliin. Eli sieltä paikasta, mihin nämä pakanakansat on ne myynyt orjiksi, niin sieltä Jumala ne nostaa uudelleen, antaa heidän niin kuin ymmärtää, että ketä he on, että he on Juudan heimoa ja he on Israelin jälkeläisiä. Tässä lopun ajassa Jumala niin kuin ilmoittaa ja herättää heidät ja palauttaa heidät sitten sinne, niin kuin se on se vaimo, joka vietiin erämaahan. Me luettiin, että Jeremia 31 lupaus oli niin, että siellä erämaassa ne sai sen armon. Eli Jeesus itse johdattaa heidät takaisin. Ja koska se on mielenkiintoista, että se Opadian kirja puhui Herranpäivästä, niin kun Jeesus tulee Herranpäivänä Öljymäelle, niin jospa Jeesus sitten taas johdattaa uudelleen siinä samassa yhteydessä tuo ne heimonsa ja tuo omansa sinne Israelin maahan. Eli ihan samalla lailla kuin silloin aikoinaankin pilvellä Jeesus johdatti kansansa Egyptin orjuudesta ja siellä erämaassa, niin jospa Jumala taas toistaa sen saman, että Herran päivänä kun hän tulee ja laskeutuu, niin hän sitten ottaa ne omansa ja palauttaa heidät. En tiedä, mutta tämä on niin kuin mielenkiintoista, että tämä puhuu Herran päivästä, että niin kuin lopun ajassa Herra sen tekee. Eli minä herätän heidät liikkeelle siitä paikasta, johon te olette heidät myyneet. Ja annan koston teostanne kohdata teidän päätänne. Eli pakanat saa, niin kuin Obadiasin kirjassakin sanottiin, pakanat saa sen tuomion Herralta. Ja sitten heille tulee niin kuin se sama tuomio, niin kuin me aikaisemmin luettiin. Ja minä myyn teidän poikianne ja tyttärienne Juudan poikien käsiin. Ilmestyskirja puhuu siitä, että ne saatana synagoge, jotka väittää olevansa juutalaisia, mutta eivät ole, niin ne kumartuu teidän edessä ja näkevät, että minä teitä rakastan. Niin tässä on ihan siitä samasta, että nyt sitten niin kuin Jumala kääntää nämä niin kuin kansojen kohtalot niin, että ne oikeat Israelin jälkeläiset, kun ne on palautettu Eksoduksessa, Herra on heidät siis palauttanut, ja me ihmiset ei sitä työtä tehdä, vaan sen tekee sitten Jeesus itse, niin Jumala antaa nämä väärät juutalaiset, jotka väittää olevansa juutalaisia, niin sitten näiden jalkojen alle. Eli minä myyn teidän niin kuin pakanoiden poikana ja tyttärenne Juudan poikien käsiin, ja he myy,
myyvät ne saabalaiselle kaukaiselle kansalle, sillä Herra on puhunut. Eli mielenkiintoista tässä on just tämä, että, niinku, että nämä, jotka myi Juudan heimolaisia ja niitä Israelin Jaakobin jälkeläisiä, niin myi niitä orjuuteen, niin niille tulee itselle se sama kohtalo. Ja 12. Lähteköön liikkeelle, hyökätköön kansakunnat Joosafatin laaksoon, sillä siellä hän istuu tuomitsemassa kaikkia pakanakansoja ja joka taholta tulleita. Eli just siellä Joosafatin laaksossa tämä niin kuin lopullinen taistelu käydään ja siellä sitten niin kuin ne kansojen kohtalot Jumala sitten sinetöi. Ja 14. Sillä lähellä on Herran päivä, ratkaisu laaksossa. Vau. Wow. Eli Herran päivänä tämä tapahtuu sitten kaikki. Ja mulle nyt itselle vähän on vielä siis epäselvää se, että alkaako Herran päivä heti siitä ensimmäistä sinetistä. Todennäköisesti voi alkaa jo siitä, niin kun Antikristus nousee valtaan ja lähtee sotimaan. Ja kun nämä kaikki sodat alkaa, niin siitä saattaa jo alkaa tämä Herran päivä. Et se ei ole vaan niinku yksi päivä, vaan se voi olla joku ajan jakso, jolloin nämä Jumalan ilmestyskirjan sinetit ja kaikki tuomiot niinku lähtee liikkeelle. Joku jopa sanoi, että kaikki sinetit avataan samaan aikaan. Sekin on hyvin mahdollista, että kaikki ne tuomiot, mitä niissä sineteissä on ja siellä kirjakäärössä, niin ne lähteekin rullaamaan niinku vähän niinku yhtä aikaa. Et samalla kun syttyy sodat, niin tulee myös nälähätä ja tulee kaikki kuolemaa ja kaikkea, että ne on niinku. Me ei tiedä ihan tarkalleen, missä ja miten ne menee, mutta joka tapauksessa Herran päivänä tämä kaikki tapahtuu täällä. Täällä sitten niin kuin Herra tulee käymään myöskin oikeutta kansansa Israelin puolesta, siis sen, niiden heimojen aidon Israelin puolesta. Lähellä on Herran päivä, ratkaisulaaksoa. Se on mielenkiintoista, että silloin täällä on sanottu, että se on ratkaisulaakso. Siellä ne asiat, niin kuin kansojen kohtalot, tullaan ratkaisemaan niin kuin ne kuuluisi olla. Ja sitten jae 15 muuten puhuu taas tästä, mistä sinetti 6 puhuu. Aurinko ja kuu käyvät mustiksi ja tähdet kadottavat valonsa. Eli muistatte, että Herran päivänä 6. sinetissä niin tuli se auringon pimennys. Herra ärjyy Sionista ja antaa äänensä kuulua Jerusalemista. Ja taivat ja maa järkkyvät, mutta Herra on kansansa suoja, Israelin lasten turva, halleluja. Kyllä, just niin kuin ilmestyskirja 12 puhuu, että siellä erämaassa, mihin Jumala vaimon lähettää, niin siellä heillä on suoja, Israelin lasten turva. Ja 17. Ja te tulette tietämään, että minä olen Herra teidän Jumalanne, joka asun Siionissa pyhällä vuorellani. Ja Jerusalem on oleva pyhä, ja vieraat eivät enää kulje sen läpi. Aamen. Eli sinne ei enää ne pakanat tuu tallaamaan sitten sen jälkeen, kun tämä lopullinen oikeus sinne tuodaan. Sinä päivänä vuoret tiukkuvat rypälen mehua ja kukkulat vuotevat maitoa. Kaikissa Juudan puron notkoissa virtaa vettä, ja Herran huoneesta juoksee lähde, ja se kastelee akasia laakson. Egypti tulee autioksi ja Edom tulee autioksi erämaaksi, väkivallan tähden, jota ne ovat tehneet Juudan lapsille, kun ovat vuodattaneet viatonta verta heidän maassansa. Mutta Juuda on oleva asuttu iankaikkisesti ja Jerusalem polvesta polveen, ja minä julistan heidät puhtaiksi verivelasta, josta en ole heitä puhtaiksi julistanut, ja Herra on asuva Sionissa. Voi valtavaa! Se on se uusi liitto, minkä Herra sitten tekee omiensa kanssa ja tuo heille sen oikeuden. Ja nyt vielä, voi kun nämä venyy pitkiksi nämä mun videot, mutta ei se nyt haittaa. Tosiaan Tessalonikalaisessa kirjassahan Paavali puhuu siitä, että kun he sanovat rauha, rauha, niin äkillinen turmio yllättää. Eli voisiko olla niin, että kun Herran päivä alkaa, kun nämä asiat lähtee niin kuin liikkeelle, niin sitä ennen on ollut tämmöinen niin sanottu niin kuin valerauha. Eli Israelin valtio saattaa esimerkiksi luulla olevansa niin kuin rauhassa, mutta sitten yllättäen sitä kohtaakin turmio. Eli niin kuin Jeremia 18 profetoi, että sinne tulee se hävitys Herralta. Ja,
Ja niin kuin me jo luettiin, että on Jumalan tahdon vastasta, että hänen pyhä maa jaetaan, niin nyt kun mä pikkusen lähdin googlailemaan näitä Trumpin sopimuksia, mitä rauhansopimuksia Trump on nyt tuonut tonne Israeliin ja Lähi-itään, niin mulla on ollut oikeastaan, sanotaanko näin, että mulla on ollut alusta asti, kun alkoi mediassa tämä vouhkaaminen näistä rauhansopimuksista, niin mulla on ollut vähän semmoinen skeptinen ajatus, että onkohan tämä oikeasti hyvä juttu, että saattaa moni kakku päältä kaunista, voi näyttää hirveän hyvältä niin kuin uutisissa, että, joo, että nyt saadaan Lähi-idän rauhaa aikaa, mutta että onko tämä niin kuin oikeasti Herrasta, että mulla oli jotenkin jo semmoinen aavistus, vaikka mä en ole yhtään tätä asiaa tutkinut vielä, mutta että joku tässä niin kuin saattaa haiskahtaa ja kyllä nyt sitten, mitä mä oon katsonut uusimpia uutisia, niin nämä rauhanneuvottelut on johtamassa siihen, että se Israelin maa tullaan jakamaan. Eli Kushner, joka näitä on neuvotteluja vienyt eteenpäin, joka muuten on vapaamuurari, itsekin juutalainen, niin on sitä asiaa ajanut, että palestiinalaisvaltio laitetaan sinne Israelin maalle, eli se maa jaettaisiin niin kuin palestiinalaisten ja Israelin kesken, ja niin kuin me jo luettiin, niin se oli se, mistä se Jumalan tuomio nimenomaan tuli. Että ne oli jakanut, niin kuin täällä Joelin kirjassa sanottiin, että se tuomio tuli siellä Joosafatin laaksossa siitä, että ne oli Israelin, ne oli hajottanut sen pakanakansain sekaan ja jakaneet minun maani. Eli Jumala tuomitsee sen Israelin valtion ja Jerusalemin ja nämä kansat, myöskin nämä pakanakansat, nämä Eedomin jälkeläisetkin, niin Jumala tuomitsee ne myöskin siitä, että ne toimii Jumalan sanaa vastaan, eli ne jakaa sen maan. Ja tämä varmaan alkoi tämä rauhanneuvottelu, siis prosessi jo vuonna 2017, jolloin 6. päivä 12. Trump teki tämmöisen Valkossa talossa tämmöisen tunnustuksen, että Jerusalem on Israelin pääkaupunki. Ja sehän kuulostaa hirveän hyvältä, että ihanaa vihdoinkin niin kuin Israel saa tunnustuksen niin kuin siitä, että Jerusalem on nyt se oikea pääkaupunki. Ja moni kristittykin on voinut langeta siihen, että voi hieno juttu, että Trump tekee tosi hyvää työtä tässä nyt Israelin hyväksi. Mutta mietipä sitä mahdollisuutta, että jos Trump on nyt nimenomaan tässä rakentamassakin tätä antikristillistä New World Order, uutta maailmanjärjestystä sinne Israeliin. Eli jos nämä onkin tämmöinen niin kuin antikristillinen salajuoni Israelille, että nämä näyttää nyt hienolta niin kuin rauhalta, mitä sinne luodaan, mutta näiden kautta sitten tuodaankin se antikristillinen järjestys, se uusi maailmanhallinto, jota pakanat haluaa hallita, nimenomaan niin kuin antikristus haluaa tulla sinne ottaa sen vallan, niin jospa tässä onkin rakennettu tällaista, joka ei ole Jumalan tahdon mukainen, koska nyt nämä neuvottelut, kun on edennyt, nyt esimerkiksi syyskuussa tänä vuonna, muistatte, tehtiin tämä Abraham Accord, tämä Abrahamin sopimus näiden Lähi-idän maiden kesken, ja sekin vielä näyttää päällisin puolin ihan hienolta asialta, että sinne saatiin Lähi-itään tuotua rauhaa, mutta esimerkiksi Paavolan Petri on puhunut paljon siitä ja paljastanut sitä, että miten Trump on myöskin näiden neuvottelujen myötä rahoittanut aseteollisuutta niissä Lähi-idän arabimaissa, jotka nimenomaan haluaa tuhota Israelia, niin tämä onkin ollut semmoinen neuvottelu, joka saattaa näyttää hyvältä Israelin kannalta, mutta voikin päätyä heidän kohtaloksi. Eli Trump on tämän neuvottelun myötä niin kuin sitten tuonutkin niin kuin tuhoa Israelille, on rahoittanut sen vihollisten aseteollisuutta, ajanut sinne sitä rokoteagendaa myöskin, eli niihin näihin neuvotteluihin kuului myöskin se rokotteiden maahantuonti. Eli nimenomaan tällaista Babylonia järjestelmää siitä, mistä myöskin Jumala tulee tuomitsemaan USA, niin kuin mä puhuin sillä Obama-videolla, niin että se Babylonia järjestelmä on antikristillinen järjestelmä, tämä uusi maailmanjärjestys, ja sen Jumala tulee tuomitsemaan sekä Israelissa että sitten Yhdysvalloissa. Eli se portto, jolla se peto ratsasti, niin se tuhotaan myöskin. Niin nyt näyttää siltä, että tämä Trumpin Lähi-idän rauha ei olekaan hieno asia, koska se tulee jakamaan Israelin maan. Eli ne Kushnerin neuvottelut on nyt etenemässä siihen, että sieltä otetaan osa Israelin valtiota ja annetaan se palestiinalaisille, että hekin saa valtion. Ja siitä sitten Jumala on sanassaan sanonut, niin tulee tuomio.
kaikille, jotka on sitä maata ollut jakamassa. Eli USA:nkin tuomio voi johtua jo pelkästään siitä.